Mä haluan aloittaa tämän videon pyytämällä anteeksi mun seuraajilta ja kaikilta niiltä, ketkä on tykännyt katsoa mun videoita. Joku on saattanut huomata, että mä en ole pitkään aikaan, 2 vuoteen, julkaissut oikein mitään muuta kuin just sovitut yhteistyövideot. Ja miksi näin on ollut, niin siihen on syynsä. About 3 vuotta sitten alkoi yksi keissi, mistä mä en ole saanut hiiskua yhtään kellekään. Ja nyt viimein mä pääsen avaamaan tätä. Mulla on tällainen salkku ja tämän salkun sisältö selittää tämän kaiken. Tämän salkun mä tuun avaamaan koko yleisön eessä lauantaina Nokia-areenalla Niko ja Santtu vs running back lätkämatsissa vähän ennen toista erää. Joten kaikki tää selvii lauantaina.